päivää taas. Eli nyt on 4. päivä, eli nyt pelataan puoliväliottelu, eli Lukko JYP. Jos Lukko pääsee, Lukko menee tähän, eli saa kotietun. Jos JYP menee tähän, jakko, eli on luvassa Karpat JYP, välierä. Eli nyt on mielenkiintoista, eli viime vuoden sääli playerit pelasi Lukko JYP vastakkain. Lukko voitti 2-1 voitoin, nyt on taas vastakkain puoliväli, eli Lukko JYP. Kuka menee välieri on tuo Lukko JYP. Eli nyt on mielenkiintoista, pystytö JYP yllättämään Lukon, eli Lukon ennakkosuosikki tässä. Eli nyt mennään Lukko JYP ottelupari, eli puoliväli. Välierä ja finaali mennään 4 voitosta ja bronssiottelu menee 1 voitosta. Eli tämä on satatilajan pessu 4. päivä, eli nyt on. Ja JYP voitti S:t voitoin 2-0, eli nyt mennään Lukkoa vasta. Eli tervetuloa mukaan, eli nyt tästä se alkaa Lukko JYP puoliväliottelu. Eli kuka menee välieriin, eli mitalipleihin. On enää 7 joukkuetta, taistelee mestaruutesta, on Karpat, Lukko, JYP, Tappara, IFK, Ilves ja KK. Ja viime jatossa oli Karpat Kalpa, eli kannattaa mennä katsomaan sitä ottelua, eli Karpat voitti silloin Kalpan voitoin 4-2. Eli tulee tuolla Karpille nyt vastustaja tai menetö Lukko saamaan takaisin se kotietu. Eli tervetuloa tähän taas mukaan, eli Lukko JYP ensimmäinen osa otteluun. Eli nyt on eka erä. Eli eka erä on 1-1. Eli laukaukset ovat 9-13. Eli mennään toiseen erään. Ja toinen erä päättyy Lukon johtoon 2-1. Ja laukaukset ovat 22-18. Eli mennään kolmanteen erään, pystytö Lukko ottamaan ensimmäisen kiinnityksen välieriin. Ja pystyi Lukko voittaa JYPin 4-2 ja laukaukset ovat 32-30. Eli tästä alkaa nyt. Eli Lukko johtaa tätä sarjaa 1-0. Eli enää vielä 3 voittoa Lukolla, että pääsee välieriin. Eli toinen osattelu on taas, eli mennään eka erään, ja JYP johtaa 3-0, ja laukaukset ovat tasan 10. Ja mennään toiseen erään, eli JYP johtaa vielä 3-0, ja laukaukset ovat 19-18. Eli mennään taas. Ja JYP voitti tämän ottelun numeroin 0-3, eli laukaukset ovat 27-24. Eli voitot tasoittui 1-1, on varma nähdä 5. peli. Eli tästä se alkaa kolmas osa ottelu, kuka menee johtoon. Saa voitoista johtoa. Eli eka erä päättyy Lukon numeroin 1-0 ja on 9. Laukaukset ovat 9-4. Ja mennään toiseen erään. Eli on nyt 1-1 ja laukaukset ovat tasan 16. Ja mennään toiseen kolmanteen erään, eli ratkaisevaa erää. Ja JYP menee johtoon. JYP voittaa 2-1, laukaukset ovat 32-26, laukaukset ovat 32-26, eli JYP johtaa tätä sarjaa numeroi 1-2. Eli JYP otti kotietun itselleen, eli mielenkiintoista on, eli pystytö JYP yllättämään, eli sääleistä välieriin, eli Karpia vastaa, eli 1-2. Mennään kolmanteen, neljänteen osatyöluun, eli on 0-0 ja laukaukset ovat
6-9. Eli mennään toiseen erään ja on 0-0 taas. Ja on laukaukset ovat 16-23. Eli mennään nyt kolmanteen erään. Eli ratkaisevaa pystytö. Jyppi saa Kaskon paikka 2 kertaa. Joo, voitti Jypin. Jyppi voitti Lukon 1-0, eli laukaukset ovat 26-30. Eli 2-0. 3 kertaa on voittanut perjantai Jyppi, eli Jypille tulee Katkon paikka 2 kertaa. Eli Jyppi kohta yllättää, pudottaa runkosarja kakkosen pois mestaruudesta. Eli se on mielenkiintoinen, eli Jyppi johtaa voitoin 3-1. Eli mennään viidenne osautelu, eli Katkon paikan Jypillä etsimässä kertaa, eli Jyppi johtaa 3-0 ekan erän jälkeen, eli näyttää sitä, Jyppi menee välieriin. Laukaukset ovat 6-11, eli toinen erä pystytö Lukko yllättämään, laittaa 6. peliin tämä sarja. Eli näyttää siltä, vahva uskomus, Jyppi voi yllättää, pudottaa Lukon pois. Eli nyt on, ai, nyt Lukko pitää tehdä 3 maalia. Ja eli esimerkiksi 4 maalia tähän 3 jakoon ja 1, eli laukaukset ovat 13-19, eli Jyppi kohta pääsee välieriin, kohta saamme ensimmäinen välieräpari selville, on tuo Karpat Jyppi. On aika herku, eli nyt mennään 3. ratkaisevaa erää, pystytö Lukko tekemään 3 maalia, eli nyt tiedämme. Eli no niin, tästä se alkaa. 3. erä. Jyppi voittaa 5-1 ja menee välieri Karppia vastaan. Eli voitoi 4-1, eli laukaukset ovat 22-29. Eli Lukko suli Jypille, eli Jyppi meni välieri sija sääleistä välieri, eli se on yllätys. Eli ensi viikon tiistaina on Karpat Jyp välierä. Silloin nähdään Jyppi taas pelaamassa. Eli hienoa kiekkoa nähdään koko ajan tässä. Eli Jyppi meni välieriin Karpia vastaan. Eli hienoa kiekkoa. Ja huomenna on sunnuntaina Tappara IFK. Ja maanantaina Ilves KK. Eli viikko enää. Eli on enää 6 joukkuetta taistelee mestaruudesta. Eli on Karpat, Jyp, Tappara, IFK, Ilves, KK. Se on mielenkiintoista. Eli Jyppi voitti sen 1-4. Eli Karpat, Jyp on välierä pari Karpat Jyp, eli pystyykö Jyp yllättämään tiistaina ja putottaa Karpat välieristä ja menee finaaliin. Jyp ja Karpat menee pronssiotteluun. Tiroitiin ja me tiistaina, miten käy, pystyykö Karpat menemään finaaliin tai Jyppi. Eli on to silloin toinen välierä Tappara Ilves, Tappara KK tai Ilves IFK, Ilves tai KK IFK, eli sellaiset parit, eli nähdään. Eli huomenna on Tappara IFK, eli aika herkkupala. Eli jännittävää on koko ajan, eli näkemiin.
rakkaat kaunit naiset ja moikka!